Saidakki. Anna mun monsteri sieltä. Monsteri. Anna mun taskuhirviö, siis Monster Energia-juomani. Tervehdys kaikille kusiaisille, eikö siis kansalaisille. Minä olen teidän illan isäntänne Jäyem. Minä olen Hagrid. Ja Jarkko näyttää minulle persettä täällä. Paina sitä starttia. Minä painan, älä... Enkö minä saisi olla ohjaksis? Minä haluan olla ykkösohjaus. No vaihtaa puolivälissä. No kun minä, but no ihan sama. But me! Onks nyt joo, eli... Stadium, joo. Joo. Eli me pelaamme Pokémon Stadiumia ja kuten kaikki muutkin sisällön tuottajat, jotka pelaavat Pokémon Stadiumia, niin me menemme pelaamaan suoraan minipelejä, koska ne on ainoa hyvä peli. Ne on ainoa hyvä pelimuoli tässä. Se on siellä. Minäkin tiedän nämä elikkä. Pick a game. Otetaanko vaan yksi kerrallaan tosiaan? Ihan sama. Joo, otetaan yksi kerrallaan. Elikkä... Joo, ja sä painat kanssa. Kaksi. Ja paitsakin omas. Aivan! Sitten ready! Ready! Ja otetaan normaalilla nuo tietokoneet, ei vitti. Eli pelataan nää kaikki ja katsotaan kuka on paras. Joo. Joo, pitää vaan katsoa nää säännöt, miten tässä yhdellä mun mielestä on pelkästään vaattaa sinistä. Joo. Painajapia A-ta pohjassa, että Magic Cup pomppaa. Joo. Tässä tätä tattia helutta. Corp! Tai seuraavaksi. Tää legendaarinen. Tää on legendaarisin tästä koko vitun pelistä. Jos et opi satskepistä. Ehkäpä läpi te kokonaan. Joo, elikkä pitää muistaa mitä Clefairy, opettaja Clefairy sanoo ja toistaa se. Ja katsotaan kuinka pitkälle muistaa kukaankin. Tää on aluksi tää on ihan helppo, mutta... Mä saatan kusta. Jos et opi satskepistä. Joo, mä saatan kusta tää heti alkuun. Jes, mä osasin! Tulee Vasarasta, kun ei osaa. Tää on sitä tätä pitäis olla nykyäänkin Suomen lasten kasvatuksessa. Olet opettaja Pamputta. Kyllä. Opettaja Pamputta, jos oot tehnyt kotitehtäviä. Nimenomaan. No lasit on kyllä tyylikkä. Joo, siis noin sen pitäminen. Anime lähtee lapsesta lyömällä. Täh? No, niin. Tutuin punainen on paska. Ei, se on Niilo Paasiviran oikea mielipide. Kyllä Hagrid tietää. Kyllä. Ainoinkohan muista, mä ihan varma. Mä saatoin kusta! Musta tuntuu mäkin kusin kyllä. Mä saatoin kusta noin kaksi viimeistä vaan suoraan. Jätkä veti ihan puuta! Ootas. Noniin. Okei, joo, se meni noinpäin. Sen takia mulla kusi. Vittu, nyt mä kusin. Ei vittu, nyt mä kusin ihan 100 perse! Mä kissaan toi kusta... Okay, mä aloin ihan koko... Nyt sormet ristiä, että mä en kussu. Tää on niinku... Ensimmäinen... Oi! Ei! Ei! Puhdasrani! Jes! Mä menin ihan puhtaan ranin, jumalauta! Siis mulla olisikin ihan käsittää nää blackout, et mitä tässä tehdä? Joo, eikun siis tässä on just se, että kun muistaa periaatteessa kaiken tuot yläriviltä, niin alarivi on ainoa, mikä kaatio muistaa. Mä aloin siis ylärivi ihan kokonaan. Joo. Siis ihan täys blackout. Yes! Yes! 2-1. 2-1 mä johan. Yes, tuntuu hyvältä. Rattata oli seuraava. Joo. Rattataan. Juokse rattata, juokse. Tarviiko tässä missä missä tattia? Tattia. Tattia, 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 missä missä. Oisteiden yli hyppää tuota nuolinäppäristä. Ja A-ta rämpyttämällä juoksee. Ja sulla on toi tekniikka. Perse. Ei! Ui! Hyppää, Harri! Hyppää korkeammalle! Higher! Nyt on tiukassa. Ei!
ei! Jee! Toi on ehkä huono taktiikka mulla sinä, että mulla niinku, tää, se ottaa tonne niinku just ja, tähän ja näin. Se ei hyödytä toi sun toi hullu tappa. Se on niinku tietty määrä, mitä se pystyy ilmeisesti lukemaan. Niin, se on 2-2 sitten. Joo, 2-2. Drowsy! Snowball, eli tää oli vaan quick time event käytännössä. Paina A-ta. Paina A-ta, kun pendulumu osuu keskelle. Joo, eli tää kestää niin kauan, kunnes jompikumpi pyörtyy. Tää kaikki on muut, paitsi yksi on pyörtynyt. Niin, tässä menee siis 3 tuntia. No ei. Ei tori jää tähän kohtaan, että tää on jää leitää. Ei tässä mene kauan, se nopeutuu koko ajan. Usko itsesi jake. Usko ohjaan, näin se. Koko ajan sit puhemmin. Ei näppäin, että pitäis olla ihan kunnossa. Vitut! Kuka osaa hypnoosin? Kuka osaa hypnoosin? Ja minä rupeen kans nukkuu, koska mä ansaitsin ton levon! Saatana laiskat paskat! Minä täällä hoidin raskaimman puuhan! 2-3 vittu. Thunder and Dynamo. Tää oli aivan hauska. Tässä piti vetää kaikille näppäin. A-ta ja B-tä. Ja sit kun se vaihtaa, niin pitää vaihtaa. Se oli vittu kakkosessa, missä piti kaikille. Mä missasin, mä kusin tän jo. Yes. Joo, mä kusin tän siin, mä alussa sekoosin niin sen takia. 3-3 siis. Joo. Tasaisesti menee. Hyvin tasaisesti. Se oli se eka tasapeli tietenkin se, mikä se, tässä on isoin. On. Että tietenkin jos siinä olisi ollut toinen jompikumpi voittanut, niin se olisi ollut niinku suoraan, että jompikumpi. Likitan, sisidolla on. Oliks tää... On tot... Tää on tattipeli muistaakseni. Ei enää, muistaakseni melkein. Tati! Voi vittu! Tää on tämmönen. Mä niinku... Pilaantunut ruokaa. Ei kannata syödä. Mä muistan mikä tästä liian tulista. Sä vaan syöt kaikki. No syödä vaan ja silleen, että ne saa pilaantua. Ja eri ruista saattaa olla niin eri määrä pisteitä, muistaakseni. Joo. Vissiin. Joni Matti kakkonen. Joo, mä oon kakkonen. Mä oon ykkönen. Minä oon ykkönen. Miten vitussa sä et osu tolle? No kun vitutta osaa tatti on tämmönen perkeleen. Se on sun ohjain, mitä vittua? No tää on tämmönen saatana äpärä tää mun tatti. Joo, katsotaanko. Siis tässä tää toimii jopa verrattain hyvin tää tatti. Ihme ja kumma. Et nuoli mun persettä siinä! Jatka tuli vaan tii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 i
Okei, mä menen tänne sinne. Täällä on iso piskitsi. Maiskista. Sä voitit just yhdellä, mutta ei lasketa. Ei lasketa. Tää menee tasapelinä, koska ohjaan oli paskaa. 3-3. Joo, selvästi just äsken kehuin. 4-4. Sille ei just jää justiin. Oliks tääkin tatti? Tää oli tatti. Ei kun tää on tää. Tatti on sille, että panna taaksepäin ja se laukaisee. Joo. Elikkä muuten kääntää vaan. Aha, joo. Tää oli tää. Tää vähän niinku Wacko Mole, mutta se meni vähän rikosempi. Joo, tässä vaan pitää mahdollisimman pitkälle ampua. Hyvä, kun tässä ei tiiä, miten pitkälle tää menee. Mitä vaan. Se on vaan arvattu. Tässä ei oo mitään tähtäystä, niin... Tuo on duktiria, mutta siellä on vaan yksi semmonen. Siis tää on Dinkle, se on Dinkle. Mut se on vihainen Dinkle. Vihainen. Jos on duktiria, se on vihainen on duktiria. Mene nyt sinne asti! Ei tätä... Tää on ihan mahdotonta tää homma. Kyllä pitäis osata jos... No niin, mä sain yhden jopa. Jäitte komille. Mä saatan vielä kirin. Oho, mä menin liian pitkälle.
Mä menin susta ohi, mut en mä tosta tunnista mee. Näin saa nyt mikä mitään aikaisesti tässä. Tää lentää ihan vitun pitkälle vaikka ihan tämmöstä pienestikin. Eihän nyt kauan tota lähellä olevaa sanoo. Kullakin lentää pitkä, mitä helvettiä? Nyt on vaan kaudia. Tää on kusetusta. Lyö lähellä. Perse. Ei, sille oli hyvä. Ai hetkinen. Ei, ai, yksi vielä mitä sä nyt saa. Nyt äkkiästikin yksi. Ei, kaksi pitää. Sain sitä jo. Ei. Joo. Vittu! Tietokone voitti, mutta mulla oli enemmän pistet joku Hagridilla, mä en Johan. Mutta Mutta ei ajatellut heittää lähemmäs toi. Mutta, niin joo, mutta mä jo voitin sut silti pisteessä. Mun mielestä tattipelejä ei hyväksyä pisteissä. Joo, okei, okay, sovitaan. Tattipelejä ei hyväksyä. 3-3 siis. Joo. Edelleen. Jos tää on tattipelejä skipataan, okei okay, ei oo. Harden, elikkä, eikö se ollut, joo, tääkin on vaan quick time. Voi saa treeni, me tilaa aina. Joo. Au. Autsista. Ei vitti pitää kun sit. No mitä vittua, se ei anna, se toi hitstunni oli jo pitkä. No voi nyt jumalauta. Sä pystyt tähän. Kuka itse sit olen mies? Joo, mä pilli on pitkä. Perse. Akrit taas tän hurdin voittaa. Se ei nyt kyse. Älä sano. Au. Joo, mä kuolin. Joo. 4-3 meitsi johtaa. Joo, mä vähän. Peli on uudestaan. Elikkä tässä on nyt vielä yksi mahdollisuus. Eli mun pitää tasoittaa. Tää on mun tasoittava, sit meidän pitää ottaa joku. Vaikka mä sitten otetaan tiebreakerinä toi Clefairy. Niin, joo, kyllä. Joo. L ja R. Mitä? Miksi sä päästi irti? Hyvä säätti jostain. Mitä vit... Joo. Se oli siinä. Hahaa! 5-3! Siis... Annapas tänne. Yes. Mä oon melkein tää on melkein joustaa paljon enemmän kuin nää mun. Kokeile vaikka ite. On. Joustaa enemmän. No ei kyllä paljon. Vähän mulla tahmaa. Pieni ero, mutta ei paljon. I am the champion. No time for losers, cause I am the champion of the world. Et oo. Olet silti vain säälittävä paska. Otanko onko Stadium 2 tästä? No me vaihdetaan peliä, joten tää video oli tässä. Kiitos vaan Jakodin paskasta ohjaajasta. Vasta ulos, saatana.